Joo, totta. No nyt ollaan totuttu ja adaptoitu uuteen sarjatasoon ja tiedetään, ollaan lähes kaikki joukkueet kohdattu ja jokunen joukkue jo kahdestikin, niin tiedetään mikä sarjan taso on tällä hetkellä, mitä se vaatii, että saadaan pisteitä. Ja no, totta kai vähän enemmänkin voisi pisteitä olla, mutta ei mikään katastrofi alku, että pienessä on ollut kiinni moni peli, että ollaan menetetty pisteitä, mutta kovasti panetaan hommia ja uskon, että tästä vaan parannetaan ja pisteitäkin tulee sitä mukaan enemmän. No joo, kyllä se varmasti perustuu siihen, että tosi laadukkaasti harjoitellaan ja valmennus on paljon selvitellyt ja tutkinut dataa, että mitä asioita kannattaa tehdä, miten tehdään voimaharjoitteluja, miten tehdään nopeusharjoitteluja minä päivän ja seurataan vähän sitä rasitusta, niin se on varmasti yksi iso syy, miksi ollaan vältytty tähän mennessä ainakin loukkaantumisilta pitkälti. No ei ole kyllä tarvi mitenkään erityisestä. Totta kai ollaan asioista keskusteltu ja yrittää itse näyttää koko päivän esimerkkiä, mutta tosi hyvin ollaan koko ajan treenattu ja se päivittäinen työnteko on kuitenkin se tärkein asia, millä pystytään vaikuttamaan, että tulokset kääntyy, mutta ei ole kyllä tarvi mitään erityisiä temppuja tehdä. Joo, kiva päästä taas kotiin pelaamaan ja Eifon hyvä joukkue, hävittiin vierais 3-0, mutta pelillisesti se oli alkukaudesta silloin meiltä ihan hyvä ottelu ja niin vastaan kyllä kiva päästä taas pelaamaan ja uskon, että tulee tosi tasainen peli ja varmasti pienesti tiimi taas, että kuka ottaa 3 pistettä. Yes, kiitos. Kiitos.